No niin, siellä se laituri on hyvän maiseman taustalla. Näemme sen kyllä kohta, kun käännän kameran sinne päin. Olemme päivän tänä puuhastellut. Aurinko affa paistaa jossain pilven takana. Mutta laituri on komeampi ja pidempi kuin naapurilla. Tuolla. Kuten huomaatte, kaljan kiinnitetty itse kantava oma laituri ei tarvitse talvella nostaa ylös järvessä. Jäätä saa tulla, vaikka puskia päälle. Vielä rosteri kestää. Tässä on tämmöistä maisemaa. Ranta, vasta ranta. Ei vasta ranta kiiskeä kyllä missään, mutta ei se mitään. Tänne sitten jossain vaiheessa, tuolla näkyy sauna pilkastelee tuolla jossain, niin tänne sitten jossain vaiheessa tehdään uimalaituri. Kato, tästä lähtee tästä rannasta. Se laituri lähtee tästä ja se menee tonne vähän pidemmälle kuin naapurilla. Tietysti jos tarve hykkää laituri tulee, niin sitten saadaan siltä vastarannalle. Tai se kävellen kylään. Ja tämmöstä tällä kertaa. Kohta otamme pienen drinkin ja nautimme loppuillasta.